Lokakuun 28. vuonna 2006 tapahtui traagisia asioita. Eckerölainin Nordland-laiva kolaroi Tallinnan laivalaituriin. Kolaroinnin seurauksena tuhansia suomalaisia jouduttiin majoittamaan yöksi Tallinnaan, jotta laivaa saataisiin korjattua taas merikelpoiseksi. Matkustajia haastateltiin monessakin eri uutislähetyksessä. MTV3 oli niin sanotusti kärppänä paikalla, kuten on tapana sanoa. Itse muistan nimenomaan Maikkarin uutiset. Juu, niin muistan minäkin. Maikkarin toimittajat hakivat haastateltavia Tallinnan terminaalissa, jotta saisivat ensikäden mielipiteitä matkustajilta. Nuori herrasmies haaviin tarttuikin ja hän on nyt meillä puhelimessa. Suomen ehkä suosituimmaksi virtuaalihenkilöksi kohonnut Jani Spetke, oikein hyvää huomenta. No huomenta, huomenta. Miten se on Jani Spetkeen aamu lähtenyt käyntiin? No tässä se on töitä tehnyt. Miten mä en ole aivan varma, että onko tämä sun ristimänimi, mutta jos ei ole, niin onko tästä sun heitostas, minkä teit 18-vuotiaana, niin onko tästä nyt koitunut semmoinen, että esimerkiksi työyhteisössä tätä jaksetaan muistuttaa tasaisin väliajoin? No joo, kyllähän se oli heti jengi tunnisti. Vaihoin työpaikkaa tosi jonkun aikaa sitten tai 5 vuotta sitten. Siellä heti armeijaan, kun menin heti jengikin, sitten ei jumalauta, että oot se Jani. Niin sä olit tosiaan 18-vuotias nuori mies ja nopean laskutoimituksen mukaan sä olet noin 30-vuotias tällä hetkellä. Joo, maaliskuussa täytin 30, joo. Onnittelut siitä. Se on hieno rajapyykki, mutta Jani Spetkehän tiettävästi esiintyi ensimmäistä kertaa suomalaisessa mediassa Kummeli-ohjelmassa, kun Ari Zwäng esitteli uuden bändinsä ja Heikki Silvennoisen esittämä hahmo oli nimeltään Jani Spetke, eli lienet Kummeli-faneja. Joo, kyllä. Sitä tuli pikkupoikana silloin katseltu, että faijalle vaan kiitokset siitä. Eli onko tämä kaikki sun faijas syytä, että esiinnyit sitten no uutisissa kyseisenä aamuna? Ei, se on vaan jäänyt Kummelista hyvin se hahmo mieleen. Mutta hei, jos mennään tähän lokakuiseen päivään vuoteen 2006. Syystä tai toisesta enää YouTubesta ei löydy tätä sinun haastattelupätkää, mutta kuvakaappauksia löytyy kylläkin. Tämähän oli vakava asia ja tosiaan Tallinnan laivalaituri, kun törmätään, niin matkustajat siinä pelastettiin. Mikä siinä oli oikea tilanne? Sinut toimittaja otti haastattelu nopeasti. Joo, siis siinä jonotettiin, päästiin laivasta pois ja siitä toimittajat otti jonosta ihmisiä ja sattui omalle kohdalle sitten ja siinä oli toinenkin pariskunta oli siinä vieressä, vähän vanhempi pariskunta. Ne otti meidät siitä vaan haastatteluun. Pakko kysyä vielä, että minkälaisella voimalla sä tulit laivasta ulos, että oliko sulla semmoinen 18-vuotiaan itsevarmuus ja sen tuoma semmoinen hyvä alkoholihuuru, että löytyi se sun oikea nimikin siihen haastatteluun? Joo, siis se oli joku humalaisen päähänpistohan se oli, että piti nimi semmoiseksi muuttaa. Kun toimittaja kysyi sun nimeä, niin laitoit koko apteekin hyllyltä, että Jani Spetke. Joo, ihan pokkana se kysyi. Mulla on kuseet housut. Joo, se kysyi ensin etunimeä ja sanon, että Janis, ja sitten kysyi sukunimeä ja sanon, että Petke, ja naama ihan peruslukeminen täysin. Läpihän se meni. Arvostan suuresti tätä käsittämättömän nopeaa reaktiota, missä myöskään ilme ei värähdä pätkääkään. Ja niinhän se sitten heilui aika pitkän aikaa YouTubessa Maikkarin hieno uutisklippi, jossa tämä tekstigeneraattorilla väännetty nimi välkkyi toistuvasti, mutta nyt se on ikävällä tavalla Maikkari huumorintajutta, mutta on mennyt ottamaan omaa omaisuutensa pois kyseisestä palvelusta. Kyllä. Onko sulla muuten mitään, Janis, mitään tämmöisiä tapahtuman vuosipäiviä vietätkö? No en silleen kummemmin. Kyllä kaverit joskus siitä muistuttelee. Jän, taisi muuten olla sun kaveri, joka muistutti myös sun puhelinnumerosta, että voitiin soittaa. Äsken kun puhuttiin aiheesta. Joo, taisi olla itse asiassa emännä isä, kun soitti. Tää muistetaan vaan Sami Käyhkölle terveisiin. Hei, muistatko vielä, mitä tässä Maikkarin haastattelussa varsinaisesti sanoit?
mitenköhän mä, siitä on niin kauan, kun mä oon itse se video kattonut, mutta tota, jotain mä siinä höyrytin kännissä, että tota, mieluummin mä nukun sua, kun ne kysyi sitä, että tota, mitä on mieltä siitä, kun joudutaan nyt jäämään Tallinnaan yöksi. Jotain mä sanoin, että mieluummin mä nukun kotimaassa kuin Virossa. Isänmaallinen mies. Just näin. Hei, onko Maikkari koskaan muuten ollut sinun missään yhteydessä tämän aiheen tiimoilta? Ei ole ollut. Eikö se edes sillä lailla, että ootko se vitu jätkä, joka meni mokana meidän uutistoimituksessa? ei ole ollut mitään yhteydessä. Mä haluan, että susta tehdään fanipaitoja, nimittäin minä aikoisin kantaa sitä ylpeydellä päällä, niin olet supersankari minulle. Janis Petke, haluamme kiittää sinua tästä haastattelusta. Emme todellakaan, kun aamulla heräsimme, voineet tajutakaan, että meillä on yksi myyttisimpiä ja hauskimpia hahmoja, mitä uutislähetyksemme ovat koskaan tarjonneet. Asenne on rock. Radio Rock.